arvoisa puhemies ongelma on se että läpi tämän uudistuksen hallitus on antanut liiallisen kiireen mennä huolellisen lainvalmistelun edelle nytkin pääministeri perustellakseen hallituksen kantoja viittaa siis epävirallisiin keskusteluihin joita on käyty komission virkamiesten kanssa joiden sisällöstä meillä eduskunnassa ei voi olla mitään tietoa pitäisi olla päivänselvää että silloin kun tehdään uudistusta johon saattaa sisältyä EU-oikeudellisia ongelmia, eli nimenomaan tätä kiellettyä valtion tukea, niin silloin näitä riskejä ja kysymyksiä myöskin selvitetään etukäteen osana huolellista lainvalmistelua, mitä täällä kansallisella tasolla tehdään. Näin hallitus ei kuitenkaan ole tehnyt, eikä siihen löydy mitään muuta syytä kuin se, että tämä notifikaatiomenettelyn käyttö ei sovi tämän hallituksen päättämään liian kireään aikatauluun. Sen sijaan, että tämä reilusti myönnettäisiin eduskunnalle, niin annetaan harhaan johtavaa tietoa siitä, että komissio ei ottaisi tätä käsittelyyn, tai että jopa on suositeltu, että näin ei tehdä. Eikö näin ole, pääministeri Sipilä? Pääministeri Sipilä. Arvoisa puhemies, ei ole näin, vastaus kysymykseen. Mutta tämä EU-notifikaatio, niin tässä tulee nyt semmoinen mielikuva varmasti ihmisille, että meidän pitäisi meidän sosiaali- ja terveydenhuollon uudistus notifioida EU:ssa. Näin ei ole. Vaan meillä pitää olla perusteltu epäily siitä, että tässä olisi kiellettyä valtion tukea. Yhdessäkään kysymyksessä opposition puolelta en ole kuullut, että mitä olisi se kielletty valtion tuki, mitä olisi se valtion tuki, joka vääristäisi kilpailua. Yhtään kertaa mä en ole tässä keskustelussa kuullut sellaista argumenttia. Mä toivoisin, että sellainen vastaus nyt tulisi kun samalla kun kysytte, mikä on se kielletty valtion tuki, mikä tässä esityksessä on. Perustuslakivaliokunnan huomiot on otettu, totta kai otetaan huomioon, ja siinä meidän vastineessamme tulemme niihin kysymyksiin ottamaan kantaa. Lisäkysymys, edustaja Andersson. Arvoisa puhemies, pääministeri Sipilä, syy minkä takia ylipäätään joudumme pohtimaan notifikaation menettelyn käyttöä Suomessa, koskee sitä sote-mallia, mikä hallitus nyt on tuomassa uutena tähän maahan. Jossa edellytetään, että julkinen toimija kilpailee markkinoilla yksityisten toimijoiden kanssa. Ja silloin tähän malliin voi sisältyä kiellettyä valtion tukea esimerkiksi konkurssisuojan muodossa. Ja tämä on myöskin syy, minkä takia perustuslakivaliokunta on edellyttänyt, että tämä selvitetään. Mikäli rakentaisimme sote-järjestelmää julkishallinnon pohjalta, kuten oppositio on esittänyt, jossa yksityisiä palveluntuottajia käytetään alihankintana täydentämään julkista palveluvalikoimaa, niin silloin me emme joutuisi miettimään tämän kaltaisia ongelmia tai sitä, käytetäänkö notifikaatiomenettelyä vai ei.